ollaan tässä linja-autossa. Ollaan bussissa. Sehän on se laulukin se, että linja-autossa onpa tunnelmaa, matka kesken kaiken katkeaa. Mä ajattelin, että mulla ei niitä verkkopankkitunnuksia, mutta olihan ne tossa toisessa taskussa. Mä oon saanut Klarnaankin mun pankkikortin, niin että sitäkään enää murehtia sitten. Et voi keskittyä omien juttujen tekemiseen, että on saanut päivittäiset asiat hoidettua. Se vaan voi hämmästä, että kun mä katson, kun ei kuitenkin kattanut siihen kohtaan, niin kyllä mä sen uskon väliin kaikki, mitä siellä on. Ja tuossa on hämmästä, joo, no, aika hyvin. Tässä kuitenkin lähtee vähän sopia. Ja joulua, jos pääsi kaikki. No niin, aletaan saapua kotipysäkille tai ystävän pysäkille, niin mukavaa päivää kaikille YouTubessa iltaansa avaaville. Taksi tästä pysäkille.